In this video, news links from Cadillac. Don't go away. Tässä laatikossa on Cadillac Van Martinin uusin ritsa, joka on HGH eli Hedgerow Goblet Hunter. Pannapas avate. On kyllä nätti. Tältä siis näyttää uusi HGH, eli Hedgerow Goblet Hunter. Materiaali tässä on 3-4 ruostumaton teräs. Kahvalla paksutta 11 milliä. Haarukkaleveys 95 milliä, kokonaispituus 135 milliä, haarukan kärki 27 milliä ja paino tällä 320 grammaa. Kun tätä uutta HGH:ta verrataan tähän aikaisempaan malliin, niin suurin ero on siinä, että vanhemmassa on kumien kiinnitys klipsien kanssa. Sitten täällä on nämä kylkipalat. Ja sitten uudessa mallissa tämä keskiosa on leveämpi. Ja jos puhutaan viimeistelystä, niin tämä on varmaan parhaiten viimeistelty ruostumaton teräs goblet-malli, mikä löytyy tällä hetkellä. Tässä ei ole yhtään terävää reunaa missään. Toisin kuin tässä aikaisemmassa versiossa, missä nämä oli todella terävät. Mutta se ei haitannut ampumista. Onneksi tässä uudessa HGH-mallissa on kumien kiinnitys räppän takilla. Koska ainakin itse tykkään siitä enemmän kuin noista klipseistä. Elikkäs peukkua sille.
Kyllähän tällä ampuu. Ja tuliko mulle mitään mieleen tällä ritsalla ampuessa? No, tuli. Eli tämä osa saattaisi olla parempi, jos tämä olisi samanlainen kuin aikaisemmassa HGH:ssa. Eli pikkasen pidempi ja tästä kohtaa vähän ohuempi. Niin voisi istua käteen ehkä vieläkin paremmin. Ja sitten jos tykkäät ampua tämän kanssa veden äärellä, laiturissa tai veneessä kenties, niin tämä ei sitten todellakaan kellu. Kiitos, jos olet katsoa videon tänne asti. Jos on kysyttävää, niin pistä kommentteihin. Anna yläpeukkuu tai älä anna. Ja muista tilata kanava. Kiitos.